Mene ravintolaan ja maksa jonkun tuntemattoman tilaus. Let's go! Morjes! Ei mikään hätä. Otetaan 15-senttinen hunajakaura ja spicy italian. Ja nää kaksi tulee samasta, niin what you want to get? I speak English. Yeah, it's okay. I need to check up brown. The brown one. A big one or small? I need the smaller. Eli joo, kaksi pientä. Joo, toiseen tuli spice, mikä tähän toiseen tulee? What you want? I need chicken. You take cash? Sorry? You take cash? Yeah, eli nää tuli samasta. Joo. Tuleeko teille juotava tai jälkeriä? Do you want something to drink? Yeah. Like this? Yes. Yksi tämmönen juoma. 14.8. Yes. Meneekö nää tälleen? Joo, menee silleen. No. That's it. You're fit for me? Yeah. Really? That's a gift for you.